Haastattelussa Shromie Andersson näistä Jonne-lajikkeista. Mitä kertovat teille näistä? Siis ne menee niinku, siis pahimmasta miedoimpaan. Siis tää pahimmasta lähtien se on Jonne, Make, Viljami, Kolianteri ja Tuukka. Ja siis mun mielestä tää Hume Jufferson kuuluis tähän johonkin Tuuka ja Kolianterin välimaille. Ehkä vähän enemmän kallistuen Kolianteriin. Siis kyse ei ole nyt siitä, että lipittääkö ES vai ei, vaan se on niinku sitä häröysasteesta, mitä ihmisellä on, kun se niinku, siis sä tiedäthän tän, että niinku nää kaikki Jonnet. Joo, me tiedetään. Toi oli sanottu lainausmerkeissä. Joo, siis mä tein sen, tietsä, ne pupunkorvat ja heiluttelen niitä täällä. Niin. Joo, jatka vaan. Joo, niin ne niinku, kaikki uskoo, että ne niinku juovaa ES:ää ja skeittaa ja huutaa tuo kaduille tai mun olkapää. Mut siis niinku, ei se oo silleen, kun mä uskon, Jonne on sellainen. Mut siis esimerkiksi tää Tuukka ja Kolianteri, niin mun mielestä ne on vaan silleen henkisesti vähän pimahtaneita, että ei ne silleen niinku, ei siis huonolla tavalla pimahtaneita, vaan silleen niinku hyvällä tapaa, että niinku niillä ei ole niinku kaikki kotona, mut on niillä kuitenkin tarpeeksi kotona, että on siellä äiti kuitenkin ja ehkä koira ja saattaa siellä pikkuvelikin olla. Joo, kissa on kans sellainen, mut sieltä niinku isä puuttuu ja ehkä se sisko. Joo, ja siis miksi luokittelisit itsesi, professori? Siis mä luokittelisin, jos pari vuotta pyöräytetään taaksepäin, niin mä luokittelisin itteni Makeeksi, mut en mä enää. Mä niinku oon enemmän Viljami nykyään, että. Joo, että siis tää niinku, se nimi kuvastaa niinku, se tulee sitten kokonaisesta elämäntavasta eikä pelkästään ES:n lipittämisestä, kuten sanoit. Joo, siis se on se mitä sä teet, kun sä heräät ja kun sä menet nukkumaan, se väli. Et se tiivistetään sellaiseksi yhdeksi jutuksi ja kaikki sun tekemisen alkukirjaimet otetaan, niin siitä tulee se nimi. Jaettuna 2. Ja lisäämällä K. Ja S. Siitä tulee se nimi. Selvä, tämä oli erittäin valaisevaa. Tunnetko ketään Jonneja? Tunnetko ketään Jonneja? Joo, siis tuo sun takana se on tuo Esa Pehkonen. En mainitse nimeltä henkilöä, mutta Esa Pehkonen siellä. Ja se on siis ihan Jonne. Ilman mitään kiertelyitä, se on Jonne. Kyllä, no mitä sanoisit, siis tunnetko ketään, anteeksi sanoitko Kolianteri, oliko tämä se kaikista lievin? Eikö Tuukka? Tuukka oli lievin. Niin mitä sanoisit, tunnetko Tuukkia ja mitä sanoisit heistä? Siis Tuukat on ihan mainioita ihmisiä ja kyllä Tuukka niin ei tuu just nyt päähän ketään Niklas Laukkanen, mutta ei mulle tuu mitään sellaista, mutta se on kyllä, ne on ihan hienoja ihmisiä, että sellaiset ihmiset hienoja. Joo, ja onko tämä sitten Tuukista sellainen, että mihin suuntaan he ovat menossa? Ovatko he niin matkalla Jonneuteen? Ei vaan niitten tie on ihan suora, että ne on ihan streittää kaikki, että ei ne mitenkään silleen niinku ylös tai alaspäin eikä sisään tai ulospäin, niin ne on niinku ihan suoraa tylsää tietä menee. Mutta hienoja ihmisiä. Eli he jäävät Tuukiksi. He siis, voiko jostakin nimestä muuttua toiseksi? Esimerkiksi Tuukasta Makeksi tai näin. Onko tämä mahdollista? No siis niin kuin mä sanoin, että kun sä otat sen päivällä niinku sä heräät, siinä on H, sitten syöt aamupalan, siinä on niinku SS, A, sit sä peset hampaat, PH ja sit sä käyt paskalla niinku KP ja siinä kusella välissä niinku K ja sit sä menet kouluun MK, sitten sä opiskelet O, käy treeneissä niinku KT
Sit sä meet kotiin MK, teet läksyt, TL, sitten nukahdat N, sitten jaetaan 2, sitten lisätään K ja S, niin siitä tulee Viljami. Eli siis tämä mahdollinen nimen muutos ei ole mahdollista. Ei ole mahdollista. On siis se, just kun mä sanoin, että... Eli elämäntavan muutos vaikuttaa myös nimeen. Totta kai. Voithan sä, kyllä sä pystyt muuttumaan mistä vaan, että... Siis nimikin voi muuttua. Voithan sä omankin nimes muuttaa. Siis ei se oo mitenkään, en mä pidä sitä mahdottomana. Kyllä, ja siis oma ristimä nimesi ei vaikuta mitenkään tähän nimeesi, mitä saat tästä. Ei se mitenkään, ei. Sillä ei osaa aika arpaa siinä nimessä. Kyllä. No, jos haluaa vaikeamman tästä laskusta, niin oman nimen alkukirjain ja sitten toisen oman nimensä alkukirjain, sukunimen toisteksi viimeinen kirjain, plus sitten oman nimen viimeinen kirjain. Ja sitten ne päivän tekemiset jaettuna 5, potenssiin 2, plus S, miinus 2 K ja P. Onko tämä sitten... millä nimellä sinut tunnetaan sitten näissä piireissä? Tunnetaanko sinut omalla ristimännimelläsi vai tunnetaanko sinut tällä nimellä, mikä olitkaan? Rahamassi. Rahamassi. Tunnetaanko sinut nimellä Rahamassi siis? Mikä tämä Rahamassi sitten? En tiedä. No mutta mennään yleisesti näin, että tunnetaanko tämä ES Jonnet nimellä Jonne vai heidän ristimän nimellään? Tai Make tai kenet tahansa? Se riippuu lähipiiristä, että jos lähipiiri on hirveä kusipäitten joukko, niin kyllä ne kutsuu sitä Jonneksi, mutta kyllä mä ainakin mä oon siis kaikkea tästä, mä oon ihan humani ihminen, että mä kutsun niitä ihan ristimänimellä. Kyllä tämä on ollut erittäin valaiseva haastattelu, kiitos. Tässä vaiheessa on kättelyä. Kiitos. Kiitos.